No niin, nyt ollaan täällä Suolijärvellä moposuunnistuksen lähtöpisteessä. Tämä löytyy täältä Suolijärven majan luota tää lähtöpiste. Ja ollaan tätä ennen ladattu puhelimeen mopo-sovellus. Ja ollaan ne vähän tuossa alustavasti katsottu, että missä suunnassa niitä voisi niitä rasteja olla. Mutta nyt me sitten otetaan kompassit tästä sovelluksesta esiin ja lähdetään suunnistamaan kohti ensimmäistä rastia. Nyt vaan sitten kun tämä rasti on löytynyt, niin otetaan tästä tuosta QR-koodista kuva tällä Mobo-sovelluksella. Noin, ja kuva tallentui sinne ja ei tarvinnut painaa mitään, se oli tallettu sinne automaattisesti. Ja nyt sitten taas lähdetään katsoa täältä sovelluksesta seuraavaa rastia, eli suunnistetaan tuonne kohti kakkosrastia. Tässähän on hyvin nämä maastot merkitty, eli jos osaa suunnistaa ja osaa lukea näitä maastomerkkejä täältä, niin tämä auttaa huomattavasti seuraavan rastin löytymisessä.